Moi, me ollaan kokoomusristille. Täältä löytyy tuttuja miehiä, miehiä. Kattokas, mitä täällä on. Morjes. Morjes. Kuka sä oot? Iure Rask, niin kuin lapusta lukee. Eli mistä päin sä oot? Kotkasta, kuten edellinenkin. Hyvä homma. Mikäs Kotkas on tärkeää näissä vaaleissa? Talouden kuntoon laittaminen ja julkisuuskuvan kohentaminen. Talouden kuntoon laittaminen. Tarkoittaako sitä, että pitää hirveästi rahaa laittaa kaiken maailman hömpötyksiin? Ei missään tapauksessa, vaan että hivenen kukkaron nyöriä tiukemmalle ja järkeistää sitä rahan kulutusta. Tämä kuulostaa hyvältä. Sä oot sellainen mies, joka päättää näin. Toivottavasti. Toivotaan, että saat kotkalaisen luottamuksen. Joku sä oot numero saanut? Kyllä. Sano sitten kameralle vielä nimi ja numero ja paikkakunta. Numero 50, Imre Rask ja Kotka. Kiitoksia.